Hepe, mihin sä oot menossa? Jyväskylä. Jyväskylä? Ketä siellä asuu? Ai täällä. Eikö Jyväskylässä? Meillä on kassillinen pehmoleluen mukana. Voi perjantai. Minun nimeni on Tero Heikkilä eli Siniverkkarimies ja tästä hetkestä lähtee Siniverkkarimiehen kuukausi, eli My Month-video. Ja nyt me lähdetään mummolaan. Ja nyt tämän lähtemisen kruunaa se, että puhelimella ei pysty soittaa. Todennäköisesti Elisa, kiitos vaan Elisa muuten, niin olette sulkenut mun liittymän. Ja nyt ollaan siinä pisteessä, että jos mun puhelin on oikeesti hyvä, jos on oikeesti lyöty kiinni, niin... Siis mä syön banaania täällä, tälkää ihmisiä. Hepä syöttää mulle. Kivoja paisin. Mummolareissu ei mitään ilman Tähtihovi pitstoppia. Auto mä parkkeerasin kyllä ihan päin persettä. Tähtihovissa on parhaat safkat, niin onks teillä vielä olemassa hotdogia? Hodari. Grilltoa, frenchtoa, okay. Tarjouksessa 3 euroa, juoman kanssa 4 euroa. Okei, okay. No otetteko te sellaisen? Joo. Tiedätkö mitä heillä french dog tarkoittaa? Kaverin koira. Ei, onko ihan pakko tehdä? Legendaarinen Aakkoset lähtee mukaan. Turkipippuritikkari lähtee mukaan. Soitan kelloa, painan nappia tällä pysäkillä pois. Noniin, Hiltunen. No hei! Vähentyykö koirakuume? Hän on huuko ja hän on koko. Mutta en tiedä, onko seellä vai koolla. No, heti haisaa peppua. Sun. Minun peppua. Sun peppua rupes haisaa. Onko juoksuaika? Juoksuaika. Niin, sulla. Aa, mä ootin tulla koiralla. No ei varmaan uroksilla oo. On se uros? Oo. Ai. Täällä aina porukoitten luona traditioon kuuluu ehkä käydä hakemaan tosta naapurista koirat. Käydään niitten kanssa lenkillä, eli Huuko ja Koko. Se on tämmönen mukava metsälenkki, mitä pitkin me aina sit mennään noitten koirien kanssa. Huuko, mikä buugi? Mikä buugi? Ja siellä edessä näkyy tangot, jotka tarkoittaa aina sitä, että mun on pakko päästä kokeilemaan masalaa. Ei mitään jakoa. Tää on oikeesti niin liukas. Do it. Päivä numero 2, eli eletään perjantaita. Monesko päivä? 21, joka on Keijon nimipäivä. Muistutan vielä, että minusta meinas tulla Keijo. Onneksi ei tullut, porukat tuli sen verran järkiin. Oho, mitä? No kerro nyt, mitä pappa on ostanut? Mä veikkaan, että ei kestä kyllä tätä päivää kauempaa. Huomenta, Hilla. Hala. Tässä on aamupala, puuroa. Legendaarisilta lautasilta nämä lautaset on ollut aina. Hillalla on kenkäkriisi. Ei oikein nyt ole semmosia kenkiä, millä me voitais lähteä liikkeelle. On se ollut vähän ongelmia lukea pientä tekstiä, niin nyt löytyy sit lukulasit. Pistä MP tohon, sopisiko tän tyyppiset lukulasit. Perheeltä tuli jo täystyrmäys. Vihdoin ja viimein lunta Jyväskylässä. Veikkaan, että järvenpäässä tai siellä niin kuin Helsingin alueella ei vieläkään tule lunta, eikä tule koko talven. Olenko pikku lumisota? Nyt tultiin tähän kauppakeskus Sepän pihaan Jyväskylässä. Jahas, Hiltunen laittaa viestiä. Onko nää ok? No, sen verran kun tää näyttö on vähän rikki. Oho! Ei oikein ole selvää nyt tossa näytöltä, mut näyttää hauskolta. Näin meillä ostellaan tavaroita, että isi on syömässä ja tytär on sovituskopissa ja joo, EUR. Ja mitä lukemia siinä edes? Ne kyllä sun 20 niihin riittää. Nyt tuli kutsu siis, että iskän pitäisi tulla lunastaa tytär. Siellä maha, missä painitaan. Nyt lähdetään katsoa ralliautoa. Joo, yes. Käydään kurkistamassa meidän ralliautoa, koska viikon päästä on kiso. Sieltäkin tulee matskuu varmasti. Siellä on kyllä tyylikäs. Siinä on sulle vähän kauppa-auto. Ja toi ilme on. Se on vähän niinku kummelissa, että meidän pitäisi antaa rahaa, että joku suostuisi laittaa tarra. Enkä mä riko mitään. No niin, kuski tulikin sieltä. Vai virtalukos, voiko mä ottaa sen käyntiin? Ei todellakaan. Tästä mä pidän kiinni ja pelkään. Älä aja niin kovaa. Tehdään tämmöstä meikäläisen bravuuri, eli mä en oo mikään ruoan laittaja. Kotitekoista pizzaa mä osaan tehdä. Mulla on tämmönen vakio resepti, eli siihen tulee kana,
salami, ananas, herkkusieni. Ne crème fraise. Joo, ja sit Lissu on pakottanut. Ne rukola. Lissu on pakottanut tässä viime aikoina myös laittaa crème fraisea sinne. Lauantai. 10.37 kello. Kello 11 alkaa CrossFit-tunti CrossFit Jyväskylässä. Minä olen myöhässä. Nyt sä oot hei CrossFitin mekassa. Tässä on tunti alkamassa ja mä oottelen Lissua täällä. Tuo oikeesti saa niinku ihan joka paikkaa odottaa. Mä tiedän mihin se oikein hävisi äsken. Siis liikunta on mulle elinehto. Mä en pystyis elää ilman liikuntaa. Sit tulee tosi hyvä mieli, sit tulee joka kerta tosi hyvä olo. 5 kappaletta kympillä. 5? Siis 5 levyä kympillä. 2 euroa kappale. Hei, olisiko 24H-haaste? Syödään suklaa. Oho. Sieltä löytyy. Ihan siis... Hei, miksi tässä on varashälyt? En mä tiedä mitään. Panoks. Hei, minkä ikäisenä niin kuin, loppuu, ettei niin kuin, tommoset jutut naurata? Sitten seuraavaksi ollaan menossa Peurunkaan, eli tämmöseen kylpylä uintipaikka. On se myös liikunta- ja kuntoilukeskus. Tästä on meidän porukalta matkaa semmonen puoli tuntia. Peurunka. Peurunka. Nyt ollaan aika lähellä kylpyläosastoa. Sinne ei voi kamera ottaa mukaan. Eikä voida. Ei voi. Nyt on Peurungassa käyty sit pulikoimassa. Täällä oli 130 metrin mittainen vesiliukumäki, missä me yritettiin vetää sit enkkoja. Ja 20,9 oli nopein aika, mihin päästiin. Laskettiin sit Lissun kanssa 2 päällä se sama mäki. Siinähän ei saisi niinku aikuiset laskee kimpassa. Tultiin alas siihen semmoiseen, niin se nyt aina loppuu. Sitten oli valvoja tälleen siinä. Sitten ystävällisesti tää setä, sehän olisi voinut niinku alkaa oikeesti raivoa meille. Niin sit se heitti vaan, älkää nyt piittikö oikeesti, hei 2 aikuista. Siinä on iltapala Peurungassa, Hepe Hamppari. Hiltunen, Hilarius Hiiren pizza. Sitten meillä on täällä tämmönen oikutteleva aikuinen. Oikutteleva? Niin. No sun mielestä oli kurkku oli huono. Niin. Niin. Kato tätä. Niin. Kuka vetää tämmösen kerran suuhun? No ei siitä, miksi sä otat haukkuja siitä? No mut en mä maksa siitä, että mun täytyy tehdä. No tiedät sä mitä? Et sä maksanut nyt. Hei, mihin mä just sijoitin 3 euroa rahaa? Mossaukseen. Meneekö ne, miten toi kulkee eteenpäin? Heppe, pysyykö ne housut sulla jalassa? Kumpi voitti? Kumpi ja kampi tappeli, kumpi voitti? No kumpi voitti? Say goodnight, motherfucker! Kuulitte sitä papa-ohjeet nyt? Ei riidellä, ei autossa, eikä muuten. Nyt on sitten Jyväskylästä lähdettävä kotiin Järvenpäähän sunnuntai kello 12.15. Pitäisikö kokeilla sitä reittiä, likat, että kun mä teen näin, niin ollaan Järvenpäässä? Nyt. Ja sitten ollaan perillä. Ei tässä mun mielestä kauhean kauaa mennyt. Ei. Alle sekuntini oltiin jäkessä. Nyt mä lähden Lidliin ruokaostoksille. Jääkaappi huutaa tyhjyyttään. Iskä meni justiinsa kauppaan. Ja me ollaan Hillankaa täällä pelaamassa puhe. Pelataan vähän Scary Teacherin. Okei. Nyt otetaan tosta koira. Peliä. Spinningin lähtöön aikaa noin 45 minuuttia. Mun pitäisi ennen sitä tehdä makaronilaatikko, syödä sitä. Sitten puuttuu enää munamaito. En oo kyllä näin nopeasti tehnyt makaronilaatikkoa ikinä. A few moments later. Olemme saapuneet Meilahteen. Meilahden, onko tää Unisport, tämmönen Port Center. Täällä on siis meidän spinnutunnit aina. Tänään siis 3 tunnin spinnu, pk-spinnu. Paljon muuten painaa 1000 kaloria? Hei, paljon painaa 1000 kaloria? Jos tiedät vastaukseni, niin kommentoi alas. Tässä on eväät 3 tunnin spinnu. Piilossa on 2 tuplaa ja sitten on tämmösiä tortilla juttuja. Muutama banaani. 3 tunnin spinnun ylivoimaisesti vaikein hetki on tää aloittaminen. Miten meni avaus? Naapuri sai. Naapuri sai. Yes.
Sunnuntai-ilta, kello on 21:20. Mä oon tullut spinningistä. Muistettiin tossa mun luona, että ei vitsi, Hillalla ja Hepellä ei ole reppuja ollenkaan. Ja me haettiin nyt sitten Hilla ja Herta äidin luota sit reput. Ja huomenna sit starttailee koulu. Ja mä pääsen nyt syömään sitä mun tekemää jauhelihamakaronilaatikkoa. Oliko Hilla hyvä? Hiltunen on kyllä silleen niin kuin mega huolehtivainen. Se aina kattoo meilläkin kotona niin vikana, että ovet on lukossa. Sama se teki tossa mummolassa. Noniin. Ja taas meni katto. On se spooky. Avaa vielä ja laittaa uudestaan kiinni. Vielä. Hei! Mitä sä teet? Sä kävit neljästi kokeilemaan. Siis, pitääks hepereppu? Sä et ottanut hepereppua. Toi nyt tuki on itse selvittämättä. En. Et. No sit me lähdetään yhdessä hakemaan. Kello on oikeesti 10. Mä en voi sille mitään. No sä et voi mitään. Sä tarkastit se oven 10 kertaa. Sä oot kyllä oikeesti välillä laskas. Se oli vahinko. Se oli vahinko. Tiedätkö, mä oon ollut 3 tuntia spinnussa, nyt mä kierrän täältä. Jos minä en olisi kysynyt, onko sulla koulureppuu, niin olisiko se käynyt sulla mielessä? Ei. Ei olisi käynyt mielessä. Miten sä olisit mennyt aamulla? Niin kuin jollain p*** muovikassilla sinne ja todennut, että no tässä on niin kuin näillä eväillä. Nyt tehdään tyttöjen kanssa tässä sit vähän iltapalaa. Tässä on tää meitsin tekemä makaronilaatikko. No noin. 4/5. No meistä oli 5/5. Oliko 5/5? Entäs sun mielestä? Mitä? Emakarina. Niin. 5/5. Isi tuttuja. Hiltuna. Pakko sanoa, että sunkaan ei ole kyllä ikinä tylsiä hetki. Sä mietit ja ajattelet, vaikka jos sä sanot, että pysäytä sydän, niin tekeekö sun aivot sen ja pysäyttää sun sydän? Hei, kuulee kaikki näin. Oh, hiljaa. Siis elimistössä on asioita, joita sä pystyt tahdonvoimalla niin kuin tekemään, ja on semmosia, mihin sä et pysty tahdonvoimalla vaikuttaa. Sydämen lyönti on esimerkiksi semmonen, että ihminen ei pysty automaattisesti sitä pysäyttämään. Me voidaan pidättää hengitystä. Good night. Joo, hyvää maanantai-aamua, 25. päivä 2. Kello on... 24. Ei kun 24. päivä. Edelleen. Nyt on hiljaa, tästä ei tuu mitään. Arvatkaa, kumpi meistä on avannut aamun näillä eväillä. En minä. Ja me lähdetään nyt aamukävelylle. Mulla on iltavuoro tänään. Eli mä menen 18 Helsinkiin. Niin ennen sitä mä käyn kävelemässä. Tuolla on upea keli. Käykö sä vuorotöissä? Minä. Iltavuoro. No onhan mulla iltavuoro. Mä oon 8 tänään töissä. Mä käyn vuorotöissä. Sillä erotuksella, että kukaan ei määritä, mitä mä teen töitä. Mä saan ihan itse päättää. Päästäänkö me lähteä kohta? Kohta? Joo. Mitä sä huutelet? Meidän lähteminen on ihan sama, mihin me lähdetään. Se on aina sellaista, että mä odotan tota yhtä. Mikä? Se, että mä odotan joka kerta sua. No mutta hyvä kannattaa odottaa. Sitä en tiedä. Täällä me ollaan muiden sauvakävelijöiden kanssa. Tosin meillä ei ole sauvoja. Hei, miten on mahdollista, että me ollaan kävelty 1,5 kilsaa? Eikä me olla saavutettu tota sauvakävelijää. On vähän löllöä täällä. Ai löllöllä. Noin tässä yhteydessä. Nyt on lähdetty tosta esimieskokouksesta kotia kohti Järvenpäähän. Tässä Pasilassa ajelin. Ovelasti oli poliisit laittanut tommosen pakettiauton, missä oli kamera siellä perässä. Mitä pojat? Olis mun pahasti myöhässä? No ihan perus. 45 minuuttia. 45 minuuttia. Ootko ollut pahemminkin? Joskus en ole ollut muuten ollenkaan. Tälleen tässä päivän aikana tulee käytyä sähköposteja läpi. Joo, on täällä pari kinkkistä. A few minutes later. No niin hei, reippaasti, vauhtia! Rakkaat ystävät, tytöt ja pojat, menkää riviin. Tuo ei saa kuvata. Minne toi menee? Ai tämä? Niin. Sun vanhemmille. Hei, päivän treeni on vähän erilainen. Elikkä me tehdään pareittain tää treeni. Nyt idea on se, että me tehdään 30 minsaa putkeen töitä. Niin, että pyritte tekemään niin monta kierrosta kuin vaan mahdollista näitä liikkeitä.
Nyt on vähän lätkäjäbiä ja tyttöjä käyty coachaamassa. Vähän semmonen ehkä niinku hiihtoloman jälkeen niin aavistuksen levottomampi meini. Mut sitten tosiaan tästä jäähallilta mä ajan tonne mun työpaikalle. Seuraavaksi tulee yleisurheilijoita, semmosia vähän vanhempia. Ai hitto, tää risteys on aina yhtä hirveä. Mä vedän aina täysillä tän läpi. Kun on työntö vaan sit ylös. Yes. Hyvä, ja teillä vaihtuu sitten puolet. Ja seis. Niin miltä tuntuu? Siinä oli muutama vähän uusi juttu. Meillä on näköjään taas iltapalana hedelmäsalaatti. Kato nyt oikeesti miten hyvältä näyttää. Mut hei, mikä tää hedelmä on? What is this? Tiedätkö, mä oon aivan hapoilla ton aluehallintoviraston, eli Avin kanssa. Mä joudun huomenna soittaa jollekin kukkahattuterille. Iloinen yllätys, tadaa! Oli ostettu cashew nuts. Nää on ihan älyttömän hyviä. Just muuten huomasin 24H-kylpyhuoneessa haaste. Yli 80 000 näyttökertaa. Kiitos. Mutta huomasin myös, että 5000 tykkäystä on tullut täyteen, joka tarkoittaa sitä, että minä tulen viettämään siellä 48 tuntia. Voi vitsi. The next day. Tiistai aamu, 25. Nyt vähän siniverkkarimiestä väsyttää. Ei oikein irtoa mitään. Mut joo, aamupalana on tuorepuuroa, hedelmäsalattia, teetä, sympatiaa, kukkakaaleja, kakkakuulia. Hyi, kuka voi vetää noita aamupalana? Eihän tässä ole oikeesti mitään järkeä tässä kelissä. Aurinko vaan paistelee ja jotenkin on semmonen tosi keväinen fiilis. On ihan se hetki, että pääsee työn touhuun. 1,5 litraa vissyy, siinä on mun eväät tälle päivälle. Aina saa odottaa asia. Niin on. Mikä se on? Ihan joka kerta. Ite on ajoissa. Tuli nimittäin 10 sekuntia. Okei. Mut jos mä teen mimpi-pimperityöhoitismi. Tee se sun omalle kanavalle. Jos mä tehdään se sillä tavalla, että mua ei tunnisteta. No, se startti sekin. Itsensä brändäämiseen. Vähän sama kuin sulla on SVM. Niin, niin sun versio SVM:stä on Pimppi Pimper. Joo, niin on yksi yhteen tämä asia. Keskustelimme siis Miska MH on Kulli Kikkeli -biisistä, kun se on täällä lapsien keskuudessa aika kovas huudossa. Meillä on tämmönen hieno helmitaulu. Me tehdään tälleen, minä vein roskat, minä tiskasin, hoidin pyyki, heitin lapset kouluun, kävin kaupassa, tein ruuan, olin kiltisti, en kiroillut. Joka kerta mä mietin, kun tälleen aamulla herää, että ei, mä en jaksa, mä en halua. Mä perkele ihan raapii ikkunoita. Mä oon muuten ehkä maailman laiski ikkunoitten raapia. Silleen, että jos on vaan mahdollista, ettei tarvi kuhtea silmäreijät, niin mä kyllä teen just ne silmäreijät. Tossa on mun versio ikkunoitten raapimisesta. Saa luvan, nyt riittää. Huomenta kaikille, Tero Heikkilä fysiossa. Järvenpää fysioakatemia. Seuraavaksi torstaina niin lähdetään käymään vähän crossfit-treeneissä. Kello on 9:50. Tänään töitä on aina sinne ilta myöhään saakka. Eli tänään mä meen muun muassa tonne cheerleading-areenalle. Vetää vähän treeniä tytöille sinne. Lissun treenaamisesta ei tuu kyllä tänään hevon persettä. Sä näytät ihan siltä. Oot sä terve? Terve! Mitä sä sekoilet? Sä näytät ihan siltä, että sä oot sairas. Miten niin? Näytät kipeältä. Tunti alkaa kypältä ja me ollaan perinteiseen tyyliin. Ollaanko 2 vai 3 minuuttia vai? Hei, 3. 3 minuuttia vai? Onkohan coachi taas huutelemassa tuolta parvelta? Kiitos, hyvä työssä. Hei, ette päästä. Ei vaan. Täällä on hyvät coachit. Tiedätkö muuten miltä tuntuu, kun laitat puhelimen takataskuun ja istut sen päälle? Kovalta. Hyvältä. No ei se nyt kauhean hyvältä tuntunut. Ei oo meidän ralliautoa testattu eilen. Menee vähän viime tinkaan. Miksi ei sitä oo testattu? No ei, sitä testataan vasta perjantaina. Vähän haistelet melone, ei kun noita... Meloni.
Tämä mango. Se on mango. Mulla jäi koulussa noin. Millä tunnilla opeteltiin hedelmiä? Ympäristöoppi. Kotitalous. Siinä on maan kuuluja suseja. By the way, ollaan maailman hienoimmassa ja parhaimmassa ruokakaupassa, eli City Market Järvenpää. One and only. Granaatti, omena, mustikka. Meikäläisen suosikki. Mitä? Hei, bon appetit. Susi. Mille paperia? Sitä saa tuolta. Pyysy tähän Voltin kassa. Älä pyyhi Voltin kassa. Hei, jatkossa Volt toimii myös Järvenpäässä. On sitä kyllä odoteltu jo vähän. Onks ollut hyvä? Ai susi. Niin. On. Mitä sä äsken oikein sanoit? Et mä ärsyttää. Mikä sua ärsyttää? En mä voi sitä sanoa. Kyllä sä voit sanoa. Ei se tästä täydestä bussista leviä mihinkään. En mä voi sanoa. Mitä? Mitä? Ai se, että mulle tuli vauvapuumi. Niin. Niin. Tuliks vauvapuumi? Johtuuko se siitä, että kun syö sushi, niin turpoo vatsa vai mistä? Ei, kun se johtuu tosta vauvasta, joka on turpaa. Tuntuu, että kevää kaikilla on ihmistä raskaana. Minä olen sen vauvalla.